Hyvää päivää kaikki ja tervetuloa nyt kolmannen Pupun mustan nurkkauksen pariin. Tuli CD-onilta toka paketti. Ja vissiin on tulossa vielä kolmaskin. Eli CD-onilla ei ollut mitään aikeitakaan yhdistää niitä yhdeksi pakkaukseksi, vaan ne lähetti ne kaikki erikseen. Yes. Tää on kyllä tosi hienosti tää sulkijanauha pistetty tähän pakettiin. Ja se olisi keskellä. Täältä paljastuu näköjään pari uutta SSD:tä. Evo 960 tulee mun omaan koneeseeni. Ja tämä Samsung SSD päivitetään yhteen projektikoneeseen. Nimittäin Rockistroniin, se tulee taas kerran päivittämään. Mutta tästä on aika innostunut. Tää on ihan järjettömän nopea. Oikeasti. Mun nykyinen SSD on suunnilleen siinä 500 paikkeilla. Tää on 3200 megaa. Aikamoinen päivitys. Windows ei ainakaan puuttaa niinku kuitenkaan niin monta kertaa nopeammin, koska yksinkertaisesti Windowsissa on omat limittinsä. Mutta tiedostojen siirtäminen ja varmasti videon editointi tulee aika paljon sulavammaksi tämän kanssa. Siis tää on ihan järjettömän söpö. Näin pieni. Ja kyllä, noin helppoa se asennus oli. Pikku vain sisälle koppaan, ruuvi kiinni ja tadaa. Ok, se ei tykännyt siitä. Eipä se tarvinnut mitään muuta kuin pikkuinen driver update. Täys onnistuminen suoraan vaan heti. Yes. Huusiko Alluki sieltä, jee? Yeah. Tossa kyllä tulee kestämään. Mä meen saunaan tässä välissä. Tarvinko mä noita topeuksia? En. Onks ne nopeudet cool? Ehdottomasti. No oliks vörtti ostos? Miks ei? Mä halusin SSD, eikä tommonen supernopea SSD nyt hirveesti enempää maksa kuin normaali. Varsinkaan Black Fridayna. Nyt mä oon tuossa testaillut myös tota, miltä tää kone tuntuu ton SSDn kanssa. Onks se nyt oikeesti 4 kertaa nopeampi? No ei oo. Mut onks se huomattavasti nopeampi? On. Mut sitten taas, että minkä takia toi toimii vaan vaan 2 gigan nopeudella, kun sitä mainostetaan 3 gigan nopeudella. Luultavasti, ainakin mä oletan, että se on sen takia, koska mä siirsin mun vanhan Windowsin siihen. Se ei varmaan täysin yhteensopiva, ja sit se on vielä se, kun se levy on heti 70% yli täynnä, niin luultavasti sekin hidastaa. Mutta siis joo, kiitti kun katsotte tämän nörttinurkkaus, tai mustanurkkaususan. Tavataan seuraavassa osassa. Moro!